Nyt lähdetään perehtymään siihen, mikä on kotimainen keksintö, hydrogeneraattori. Ja Samuli, sinähän olet juurikin se oikea mies. Mikä on hydrogeneraattori? Jotain silloin sähkön tuotannon kanssa tekemistä, eikö niin? Kyllä, ehdottomasti. Tuo hydrogeneraattori on meidän tarkoittamalla tavalla, niin se on purjeveneeseen tuleva laite, joka purjeveneen liikkuessa niin tuottaa sähköenergiaa. Se toimii aina kun purjevene liikkuu. Me ollaan käytetty hyvin paljon aikaa siihen, että tästä on saatu mukava ja luotettava ja ennen kaikkea hiljainen laite. Minkälaisiin olosuhteisiin tämä on niin parhaimmillaan? Semmoinen keskituuli on oikeastaan kaikkein paras. Et silloin kun saadaan veneeseen semmoisen 4 solmua vauhtia, niin sitten alkaa tuotanto kunnolla käynnistymään. Ja mitä kovempaa mennään, sen enemmän tulee sähköäkin sitten. Meillä on oma purjevene ja huomattiin, että sähkön saanti on joskus hankalaa. Siellä tuntui siltä, että liikaa tuli käytettyä dieselmoottoria ihan akkujen lataukseen. Ja se on aika mukavaa saapua sitten luonnon satamaan, eikä tarvitse ruveta etsimään, että mistä saataisiin sähköä vaikka kahvinkeittimeen tai jos haluaa katsoa vähän televisiosta uutiset illalla ja näin poispäin. Kaikenlaisia sähkölaitteita on veneissä nykyään tosi paljon. Mutta tämä nimi, hei, Remoran. Se tulee tästä kalasta, remora-kalasta, joka on sellainen kala, joka tarttuu isompaa kalaa ja tulee siinä sitten mukana. Tämä meidän laitehan on vähän samantapainen, että se on kiinnitetty tähän isompaan kalaan eli veneeseen ja se ui siellä perässä. Mistä näitä nyt voi kiinnostunut purjehtija itsellensä hankkia? No, meillä on Suomessa jo lähes 10 jälleenmyyjää ja meillä on myös oma web-sivu ja oma verkkokauppa. Meillä on myös kansainvälisiä jälleenmyyjiä aika liuta jo, että kyllä sillä tuntuu olevan kysyntää. Kuka tämä asentaa sinne purjeveneeseen? No, tämän voin kyllä näppärä purjehtija itse asentaa aika helposti. Peräpeiliin tulee yksi lyhyt semmoinen alumiininen kisko, joka kiinnitetään 2 läpipultilla. Ja sitten lisäksi pitää porata yksi reikä tuolle liittimelle, että saadaan sähkö sinne veneen sisälle. Veneen sisälle tulee meidän laturi, joka kytketään sitten akkuihin. Tämä on kyllä aika yksinkertainen asentaa, mutta apua saa aina tarvittaessa. Missä nämä valmistetaan? Tämä valmistetaan kyllä Salossa Suomessa ihan käsityönä itse. Me hankitaan osia eri toimittajilta ja sitten ne kootaan täällä meillä omakätisesti. Suomalaisten ja ruotsalaistenkin suosimaa avomeripurjehdus, se ei ole oikeastaan kilpailu, mutta semmoinen yhteispurjehdus kuin ARK. He ylittävät Atlantin, lähtee yleensä marraskuussa. Siellä on meillä useitakin venekuntia, joilla on meidän hydrogeneraattorit käytössä. He ovat olleet hyvin tyytyväisiä. Sähköä riittää Atlantin yli ja sitten tietysti siellä aina kun purjehditaan siellä kauniissa saaristoissa ja sitten tullaan takaisin.